lähellekään, niin sieltä ei pääse vastaheitolla tulemaan ensimmäisen. Tässä Fredi lähtee hyvin näyttävällä käsijarru Entryllä ja tuo ensimmäinen clipping point siellä on aputuomari näyttämässä punaista lippua, jos clipping point osuu kohdalle. Eli aina kun punainen lippu nousee, niin tietää, että tästä sitten kuljettaja ottaa hienoja pisteitä. Fredi ainakin alku meni nyt tähän mennessä täysin erinomaisesti, ei ole kyllä paljon mitään huomautettavaa tässä mennessä. Joo, kyllä. Jälleen kerran niin kuin Fredi on totuttu näkemään, niin siellä ajetaan niin kuin joka ikinen clipping point niin kohdalleen. Siinä joutuu vähän himmaamaan, ehkä pikkasen kovempaa, että on voinut tulla vielä, mutta ajolliset on sen verran kohdillaan kuin vain mahdollisesti. Kulma siinäkin pikkasen joutuu korjaamaan. Siinä ei osunut ihan clipping pointti, sen verran meni pitkäksi. Mutta hyvällä kaasulla mennään sisälle. Nyt on savua. Mennään kovalla savulla. Kyllä. Ja hienosti menee koko pitkän mutkan. Nyt tulee kyllä. Nyt Nikke tulee asenteella nyt kyllä. Kyllä. Nikeloi vaan tuo eka mutka vähän nukuttiin ja sitten kaveri taas silleen, että hitto, nyt haetaan kilpaa. Komeita tuolla. Tähän kun saa vielä kunnon savu tähän loppuun, niin kyllä ajo oli kyllä erinomainen. Riittää vieläkin. Ai. Näin en nähnyt, että onko yksi vai kaksi rengasta siellä. Yksi taisi vaan olla. Joo. Siinä mennään hienosti. Vauhtia riittää ja savua. Kyllä tää on hurja. Eka mutta se clipping point tuli ihan kohillaan, mutta nyt tullaan kyllä niin kovaa sitten möykyn yli ja kulma on iso ja savu on hyvää. Siinä kohtaa käytiin clipping point ihan kohdallaan. Mitäs tää sitten viimeinen? Vähän menee leveä. Pikkasen menee leveä. Mutta hyvin tullaan kyllä. Kasilla alkavia pisteitä. Ja näin siellä tulee säike tulee ja saa ensimmäisen mutkan kyllä ihan kohtuullisesti. Pikkasen lähti varovaisesti niin liikkeelle, joten ehkä vähän pelotti toi hiekka tuolla, että meneekö pitkäksi, mutta sekin lähti loppuun mennyt ihan mukavasti. Joo, kyllä Kimmo on yksi niitä kuljettajia, jotka pedraa koko aika huikeita tahtia, kun päästään aina ajamaan kisaa. Eli siellä on kyllä niin, tason vauhti on kyllä niin oikeesti ihan tuo huippuluokkaa, eli ei todellakaan jätä mitään. Tässä tulee ehkä suoraan sisälle, mutta sen jälkeen lähtee taas ihan hyvin. Joo. Lippin pointti menee aika. Oi, sieltä lähtee työntämään savua. Nyt meni kyllä molemmat. Sanotaan kyllä varmaan käsijarrulla. Hienosti lähtee. Lähti hyvin ennen clipping pointti, ei mitään hätää, katsotaan nouseko. Hienosti tulee, ei nousu, jää vähän ulos. Vähän jää ulos, mutta muuten menee kyllä mutka erittäin hyvin. Savua tulee ja kulma pysyy hyvänä. Ja tää melkein tää Lemminkäisen jälkeen suora linkittäminen, tää on melkein Rintasen Juhan tavaramerkki, että hän on se, joka se ekana Suomessa tekee. Hienosti tulee nyt kyllä tää pätkä erittäin komeasti, savua on ja nyt tultiin vähän ulos tosta. On saanut sisäpäin clipping point. Tääkin jää vähän ulos. Kyllä. Ja spinnaus on ai. Se on 0 pistettä. Kyllä jauta. Hieno suoritus ihan viimeiseen asti, mutta sit siinä kohtaa tarkkaa. Tota ei Juhalta hirveän hyvin näinkin lähtee. Oi, mitä kulmaa. Vähän joutuu korjaamaan luontia tossa kohtaa. Lippu jää vähän nousematta niin sanotusti. Mutta hyvin tullaan sisälle ja yhdellä komealla heitolla pikkasen jäädytään taas ulos, mutta hyvin päästään taas sisälle. Yhdenkä saa käydä ulkonen tossa, ei mitään ongelmaa ja sit vaan tullaan kovaa. Se oli kyllä tommonen löysät pois aloitus. Oi, mitä kulmaa. Kyllä tullaan komeasti. Erittäin hienosti sisään tähän viimeiseen mutkaan. Katsotaan miten käy hienosti. Iskee vielä pakoputki tultaan dramatiikkaa peliin. Oi, kyllä se on. Yhtä lippua vaille ihan loistava suoritus kyllä. Todella hieno. Ja liekkaa iskee, ei voi. Elikkä tässä kohtaa uskon, että tulee vasta jo huomattavasti paljon tiukempaa kisaa. Joo, tuossa äsken kyllä Rintanen veti niin paljon paremmin ton lämmittelyä, että nyt näyttää sama homma jatkuvaa. Ei kyllä pystynyt säikin kyllä vastaamaan jostain syystä tuohon Rintasen vauhtiin. Tää on tosiaan Juhalle varmaankin, vaikka Juha Hämeenlinnan asuu ja Tahmenit on lähellä, mutta siellä on vähän vaikea tietokata, mutta tää on varmaan Juhalle yksi niistä eniten kontiradoista, mutta täällä Juha varmasti tykkää ajaa ja ottaa aina pärjännyt ja näköjään tällekin kertaa siellä. Kyllä, vähän vaikea. Kyllä, on vaikeuksia. Estetty noilla keiloilla nimenomaan tää vastaheiton hakeminen. Nyt Kimmo taistelee. Hyvin sai pidettyä. Kyllä. Nyt ollaan kyllä niin kohtissa kiinni. Aika suoraan menee kyllä. Joo, siinä joutuu suoristamaan. Kimmo tosiaan niin hyökkää aivan kuten täällä varsinkin tää Project-tuomari haluaa, että siinä ollaan aggressiivinen. Nyt tulee Tapio niin kova, että tossa kohtaa Kimmo ei vaikka ottaa kulmaakin pois, niin ei pääse enää konttiin kiinni. Eli tossa kohtaa kun päästään möykyn yli, niin siellä on Tapiolla niin paljon pitoa ja tehoa tossa autossa, että siinä ei oikein Siinä jo vähän rinnalla tosta heti alkukohdassa. Kasen kävi perään ulkoa. Nyt ajautuu ulos
Halvarsson saa kuitenkin pidettyä Saa autoja pidettyä radalla. hyvin sisällä ja ei väliäkään ei pääse vielä tässä kohtaa paljon syntymään. Kyllä, sinne työtään ihan Nyt kylkeen mennään kiinni ihan komeesti. aivan peltivellissä kiinni. Siellä Tässä on kohtaa nälkä on kova. ei saa Aspen väliä tässä kohtaa syntymään yhtään. Erittäin tasaisesti tullaan. Katsotaan miten tässä viimeinen muutto menee. Molemmilta huikea taju, ei tässä kohtaa. Meni ajaa hyvin, mutta ei pääty loistamaan. Aika tasaisesti.